Ei omaa lauta! Ei saa. Missä meidän ystävämme metso? Oh joo! Hallaa patapada pullaa kullaa hulaa pati hulla! Kai sitä vois nujuta sitten eteenpäin. Vähän matkaan ainakin jää totta. Mene vittuhun nyt sitten. Kiitän! Mene nyt pois oikeesti! Vittu mä en tästä aina lumipallolla kohta. Metso perkele! Mutta mä seuraavalla tekee koko saatana se on. Hei hei Metso! Vittu mitä paskaa!